No niin. Siellä pohjoisessa, täällä missä me äsken oltiin, niin alkoi olemaan sellaiset mähinät, että me lähdettiin sieltä niin sanotusti häntä koipien välissä pois. Ja siellä oli niinku vastustajat luokkaa leveli 14 ja 15. Me ollaan itse tällä hetkellä leveli 11, joten me palattiin vähän tänne kylille ja myydään vähän gieriä pois ja otetaan uusi suunta tänne oikealle päin. Katsotaan mihin me sieltä päästään. Me anyway vähän jutellaan ja katellaan ja treidaillaan. Taas on muutama minuutti hierottu spellejä ja slotteja ja nyt kun mä tosta karttaa katon, niin lähdetään tänne päin nyt ja katsotaan. Vedetään tosta ton sillan yli, eks niin? Tää heilahtaa. Okay. Tästä täällä on? Täällä on näitä silent watchereita. Ja sit me mennään kokeilla. Eikö me siitä päästä menee sinne ylös? Mitä nää sanoo meille? Paperinpala meissä ensin. Reaper's Ghost. Mä voin jutella ensin vähän. Move along. Kiss my... Magister Allus, Magister Fedor. Mennään vaan ohi. Sitten kun me katsotaan mappia, niin lähdetäänkö nyt alas vai ylös? Lähdetään ylös vähän kattoo. Mitä siellä taas näppäräsorminen kaveri kävi jotain pöllimässä? Vähän evästi. Hei, mä näen sorsaa. Täällä. Sorsa aina hyvä. Sorsa lähty. Mikä toi on? Shelli. Näetkö, täällä on sorsaa tuolla. Mut siellä on small vicious eggejä. Meepä hakee sieltä sorsaa. Joo. Näytä sun, vedä itses puskaksi ja näytä sun taidot. Joo. Easy peasy. Me kattellaan täältä ne muut. You'll never see me coming. Seuraava askel on viimeinen askel. Heijä! Fight! Hoi! Hoi! Ei, pois! Ei mitään. Annetaan sille... Ei nyt isän kädestä, mutta jotain kumminkin. Se seisoo meidän sorsan päällä. 160 puu. Ei oo ennen. Joo, siis tämähän on... Nyt me ollaan niinku semmosessa seurassa, missä... Out. Kato, kun heitti äsidit meidän päälle. No mä koitan nyt sitten. Mä koitan mun uutta tommosta. Mitä sä löysit edellisestä kylästä? Winter Blast. No se oli aika tehokas. Se oli yllättävän tehokas. Tullaan sieltä noin ja nakutellaan tosta rested. Ja mun mielestä meppä sinä kävelee nyt sinne, koska mulla on yksi sorsapointsi Lefalla. Eli käy Tutijupinalle sieltä keskeltä hakee sorsapointsi. Noin. Mennäänkö me tonne ylös? Täällä olisi mahdollisesti joku Meister Siva roikkumassa tossa hirressä. Käydäänkö me vähän juttelee, että miksi ne... Meister Siva. Täällä, tuuppa tänne ylemmäksi vaan, tänne. Hei, ota. Täältä kuuluu jotain. Hetki. There you are, little egg. Counting chickens. Kaveri kävi hakee chicken wingsit itelleen. Siitä tuli joku kessi. Juitsu. Okei. Kessi-juitsu. Vai tuliko se sulta se kessi? Ei. Voidaan me kattoo, se on toi journali. Täällä ei ikinä sitä näe sitä, että mikä se on se niinku se viimeisin. Joku piipper. Ei mitään käryä. Counting chickens. Joku counting chickens se oli. We picked up the untainted egg.
Se pitäisi johonkin varmaan palauttaa. Continue your chickens. Pixel the undead. We taint the chicken. They hatch voidlings. Give the hens to the untainted. Jotain. Kenes kanssa jutellaan? Silent Watcher, Meister Siva, Executioner Ninan, Stool, Dead Lizard Magister. Miksi se on tonne kuollut tollain puoliksi tonne sisälle? Mistä sä puhut? Tää on täällä ylhäällä. Se on vajonnut sinne, kato. A magister guard approaches. Behind her selkeä on the rähinä. gallows, 2 lizards. One in a magister uniform hangs dead from her neck. The other hangs from her hands. Step away from the prisoner. Eihän tää nyt oo se, kenet meidän piti pelastaa. Tässä on punainen lippu. Yellow. Hirsipuus. Näetkö sieltä se oli se Hanna G, kenen kaveri meidän piti Muistatko vielä tehtävän nimi? Mä oon täällä keskustelussa. Hanna G, Spark and Fund, Hanna G will help us. She's hanging by her hands because the boss don't want her dead just yet. She's a tough one, Perhaps Meister modus. Siva. She's a seeker Potential and she's a teacher. bloody Ei näistä traitor. kukaan modus. Juttelet sä siellä jotain? Joo, mä haluun ruveta rähiseen. Now? Okei. Ei siinä. She betrayed Alexander. I'd sooner die than free her. Mikä ton? Kato, mä pelottelin sen. I'll regret this, I know I will. Stand aside. No niin. The lizard hangs from the gibbet, her face blooded and her scales discolored. Her eye, Welcome to Driftwood, Godwoken. one bloody eye cracks open, glittering gold appearing from beneath. Chased you all the way here from Fort Joy, did they? Or indeed you could stand there gawping as if you were a coward to Ei dance meidän sitä pakko oo sieltä ottaa alas, mutta Ei, jos se kettuilee meillä, niin roikkukoon siinä vähän. Who knows when that magister might return? en mä sitä vielä. Mä juttelen sen kanssa Do vielä. it, damn you! If they find out what you are, you'll be blessed to end up. God's teeth, it feels good to move again. Now, best scurry off before that magister wanders back. Se lähteekö se menee vai? Mä luuttaan tän. Se luuttasi. Mihin se nyt lähti? Kauheeta vauhtia se johonkin lähti. Ei perässä. En minä jaksa tonne järveen sen kanssa lähteä. Se menee tonne kato. Lugil kotiin, eikö se mushroom. sanonut? Niin. Meet me at my place ja sinne se kääntyy. No käydään nyt jutteleen sen kanssa. Katsotaan mitä sen kanssa sais aikaiseksi. Kaverit juoksi kaulaa myöden tuolla vedessä. Miten se onnistui se? Hei, sulla on toi Sybillä jäi sulla sinne. Kato se. Ja se täällä The kikkasi. Meister sits slumped in a chair, looking around the room as she works her shoulder with one hand. No mä It looks like it was toimitan dislocated sivulla by the siinä. gallows. Damnable red cloak baboons ransacking my wardrobes. As if I would keep it valuable. She takes a deep breath, and with a twist, a click, and a screech of pain, she shoves her shoulder back. Reaching across the table, she pulls a bowl of hot water towards her and fishes. At least the barbarians were unable to club their way into my vault, so everything you need should be safe. Kaikkihan nää In aina your jotain case, haluaa. more than I suspect, man. God or even reptile can provide. However, it is not enough to be godwoken in order to ascend to divinity. As she speaks, the Meister uncorks a vial of Oota, nyt tää shimmering mun liquid, kääpiö. sauce. Eikö siis She lets a couple of drops fall on her hand, Yhden pikasvuinen but instead kikkaa of itsensä infusing with her body, jonnekin. she stares at the empty spot on her palm for a long moment before turning back to you. A process by which godwoken may ascend.
It begins with discovering your deepest self, delving into your own soul. Enthusiasm? On a week we shall begin once we have the tools we need from my vault. You may have been chosen, Godwoken. Come, Godwoken. It is time to see just how awake you are. Mistä se tietää, että me ollaan noita volkkeja? Se kyselee, että ollaanko me voke, joo. Kindly remove that painting from the wall. Painting from the wall. Missä täällä on painting from a wall? Näeksä? Kindly remove that painting from a wall. Tuolla. I pray my instructions will not be too technical for you. Your talent for police. Push the button. Hatch with Now, intricate lock. and enter the combination. I shall call it out as you go. Call it out as you go. Se oot sinä. Enter the safe combination näistä. Mä scroll sitä. Taking your time, you carefully enter the combination. Yes. The Excellent. Follow me. Excellent. Your time is at hand, Godwoken. Jaha. Sinne sitten. Mitäs sieltä löytyy? Powerful Awakening. Oh, it's trap. Feel free to look how I catch my breath. Come speak to me when you wish to proceed. And try not to break anything in the meantime. Ancient rooms, weird contraptions. This place is an arcanist's dream. Kato! Sorsaa! Sorsaa, sorsaa! Se on pullo täydellä sorsa. Chain Lightning. Tää ois kyllä aika pitkälti niinku Tutijupiina helmiin. Mä lähetin sulle vähän Chain Lightningia. Mä vedän tosta sorsat täyteen. Just pistin kuule. Nyt on sorsat käynnissä. 230. Kaikkea täältä löytyykin. Earth Essence. Tää on kyllä, täytyy sanoa, että tää on kyllä kiva peli. Täällä sais niinku, tässä saa kyllä niinku aikaa vietettyä, kun luuttaa ja hiero. Hungry Flower. Plant can lob acidic spores. Mä lähetän tämänkin sulle, en mä tiedä teeksä tällä mitään, mutta mä nyt lähetän sen sulle. Energy Chest. Source Orb. Grand Skill. Venomous Aura. Oho. Tier 5 rune. Tää meni, tiiäksä, musta tuntuu, että me palataan tähän, kun tulee seuraava mähinä. Kauhea luutti käynnissä. Jutellaan sille. Prodding at this, wincing. Do you know what it means to have the power of the divine, Godwoken? Having the world a better place, able to Meister do. Siva's stare bores into your soul. Indeed, some people seem to think so. Most. The Meister rests. I pray you're more idiot than mad dog. It would be a shame to expend all this effort just to see you put down. I hope so. For all. To accept divinity is to accept responsibility for the lives of every person. Rivel. If granted divinity, you would have the power of all 7 gods at your disposal. But make no mistake, the divine has only one. The divine cannot use his power for anything else. Hola. Very well then. Let's see if we can't snatch divinity from the jaws of the void. The ritual itself is quite simple. Drop some Blackroot. blackroot in the bowl. Little Mix blood. in a little blood. Set the concoction aflame, and then inhale the smoke. Onko meillä Blackroottia ja Ignore Bloodia? any feelings of dizziness, burning in your lungs, or a dire sense of existential dread. They're all perfectly normal. Although you will need to sacrifice a little sauce along the way. Everything you need is here. Ingredients in the cupboard. Sauce in the glowing fountain. Ritual in the tome by the bookcase. Even an incinerator to provide a flame. The Meister looks back at her wounds, curiously prodding them as fresh blood. And do not lose anything.
These ingredients are rare indeed. I'm not hiding. Blackroot oli nyt se yksi, mitä piti ensin vaihtaa, niinkö? Mitä jos mä räplään nyt tätä? Onko meillä Blackrootia? Tässä lukee look for materials you need to complete the ritual. No se oli se Blackroot, oli se yksi ja sitten oli Bloody ja... No mä klikkaan. Ingredients, onko sulla? Mulla on Black Fabric Dye. Hei, Siis onko sulla ne kaikki hallussa nyt? kuuntelet sä tätä? Ota mä kuuntelen. Mä Spot vähän the Blackroot, noni, joo. You gather up the black root, obsidian lance, and ancient bowl, and kick the door of the cupboard closed. Noni, sulla on Joo. nyt Blackrootti. Sitten sun piti löytää verta jostain. Ei, sit mä menen räplää tätä. Vai onko se Obsidian Lance, se on sellainen, millä sä niinku... Mihin sä menit? Mä menen seisoo tähän näin ja sit sä pistät meikäläisen liekkeihin. Ei se nyt... Oi! Ei se nyt voinut mennä ihan silleen. Tähän se siirtyy se punainen. Tää on taas sellainen, että me tutkitaan tätä vähän niinku offlineina niin sanotusti. Nyt me ollaan tämmönen ritual bowli tänne tehty ja sit sille, että liekitetään. Hallucinogenic smoke cloud. Pitääkö mun nyt ite kävellä siihen ja haistella sitä? Suck the smoke deep into your lungs. Your vision starts to swim and cloud. Mä oon lopettanut tupakin polton, niin ei mun pitäisi tällaisia enää. The world Ei oo, fading. tää ei tupakka. As the world fades away, you lose all sense of being grounded. You reach out. Taas me lähdetään johonkin. No niin. No niin. Onko mä yksin täällä? The Hall of Echoes. Joo, mä menen haistelemaan kans. Noniin. No niin. Mä oon täällä naapurissa. Missäs Penaa? Aha. Taas. Target group is too far. Yksin mä täällä vähän niinku kävelen. Sinä ja minä suoritetaan. Haistellaan sieniä ja... Eiköhän me mennä taas jutteleen sille. Joo. Täällä on joku vastassa. Kuka sinä Mä oot? juttelen itteni kanssa. Niin minäkin. Bathed in the half-light of these starless barrens, you spot a figure you could only describe as a second Second It self. looks haggard and weak. Its very voice... My chosen. Come. Come closer. Look me. The apparition clasps your face in its shaking hands. You suddenly feel your eyes tingle. Everything becomes brighter, sharper. Expaa siitä ainakin tuli. Speak the spell. You learned Spirit Vision. Cast the spell regularly to reveal a hidden world of ghosts lingering in the mortal realm. Aha. Spirit Vision. Mihinköhän se meni? Se varmaan sieltä jostain laitetaan päälle. Se laitetaan skilli. Tuliko se tänne? Ei. Joo. Tuli. Spirit Vision. Ei se mahu mun hotbariin, niin kun mun hotbari on niin täynnä. Klikkaat siitä ja ittees, niin eikö se sillä näin? Klikkaan. Sanoinko mitä? Mhm. Täytyy panna se Sillä tonne. kuulee. Mä paan sen tonne kakkoseen. No siellä se kyllä olikin itse asiassa. God is the strange mirror image of yourself. Before you I stands the feel god it. Ralik in all... You know me now, don't you? I saved you from drowning. Ralik. Your god-woken soul is my last refuge, my last bastion. Ralik nourishes himself from the source that abounds in your presence. You feel it deep down inside yourself. Ah, yes. Just what I needed. I tell you, dying just doesn't become a god. Immortality is only permanent. Sulla on omat idea. jutut The siellä void vissiin itself kanssa is kesken. hunting down the gods. Joo. We're battling for our very Sä survival. näet, mulla on toi It's a sama battle we're Spirit losing. Visioni puffi. And should we Joo. truly lose, all will be cast into Mulla on joku oblivion. Duna-niminen. Mulla on Ralikki. We are I. Our battle is a work in progress. I never said we can't turn the... You must realize that our fates are now as one.
Together we are a force to be reckoned with. Forced to be reckoned with. If we seek to survive the that means there is but one place we can go. The well The of well of ascension. It is a lake, a Tää pool on of pure hengellistä. source in which the powers of the seven lie. We gave them up freely to create the first divine. Each of us, that is where the road to divinity leads, and you must be the first to reach it at all costs. I know. Or did you think I chose you for nothing more than our shared humanity? One must never enter into any endeavor, though. Without the void is stronger than ever. A new divine won't be enough. Kovin You on need to totista. go to the well of ascension. Only he who claims everything will be everything. The void's doomed. This world, I hope you understand them to their but of course, that is what they are saying to their own god, woken as we only one can become a god strong enough to safeguard our world. One. So make no mistake, my champion. Taas mä luulen, että me kyllä tapellaan keskenämme vielä jossain kohtaa. For these I promise Ei, that tää on yours jotain. alone will be the powers of the lake, and our journey will be fraught with peril. It is a pilgrimage of challenges that will require you to command Hirveästi source sillä on Like juttu. coarse On. laughter rolls and echoes into perhaps. Ja sitten But what is a pilgrimage after all? If not a Keskustelet journey, vielä focus not on death and irony, my toisen chosen. kanssa ja luet On englantia life ja and kuuntelet ascension englantia. instead. We are I. Alkaako now. sulla menee Jep, niinku jep, mixed jep. language I will siellä? teach you when you are ready. But first, you must learn to channel the source in greater volumes. That is why you need to seek Masters of the You source. must make them teach you, so that you may return to Rivalon and seek out these sages where they dwell. Convince them to share with you their deep-seated bond. Once you have, you may We return to me are here. I. Best of luck. Champion of Gods. Tänne me palataan jossain kohtaa. Mites me päästään täältä pois? Vai vieläkö mun pitää sen kanssa tulla juttelee? Ei kun mikä toi on? Hallucinogenic Smoke Cloud, siitä me varmaan päästään pois. Noin. The master stares intently at you. Her eyes are tired and Still alive? God, she leans in. Her Pääsikö bloody sekin jo tongue pois sieltä? flickering hungrily about your face. Sä mä kuuntelen sun tell juttu. me, what did you see? What you know? She stares intently for a moment, taking in every detail before sighing deeply. You didn't have enough sauce, did you? You had all the material. That is unfortunate. I know exactly what must be done. Master of You must Swords. find a No kyllä master mäkin of sen swords. tiesin. And the purging which the Magisters included as part Se of sanoo, their että service Master of was Swords, se on siellä pohjoisessa, ne ketkä me They stripped me of tapettiin my sauce. edellisessä Not enough to jaksossa. silence me, but enough to sever my link to the font from which all source flows. And so we must seek alternatives. Alas, the only source masters not yet hauled off to Fort Joy or turn into meat puppets are those too dangerous sorcerers that allowed their power to corrupt them. Many are wicked, cruel, vile, and generally not good teacher material, but we may have no others to turn to. You will not be there long, I assure you. There is only so much you can. However, it is the path we walk. No. The Meister doubles over in a violent coughing fit, struggling for breath. After No matter what is asked of you, you must learn from them. The Magisters have kept ledgers with all known sorcerers, especially the powerful ones not yet captured. They would be an invaluable. Eli but be careful magistereilta not to get pitäisi nyt caught. lähteä niinku I was there. selvittää. And if their barracks turns out to be as empty as their skulls, just try to keep an ear to the ground. As she speaks, one of her wounds reopens, a dark red stain. I wish there was more I could do, but in this condition, I would be more a hint. Selvä. Hei, nyt mä haluun... Lefa vetää tosta sorsat naamaa. Sultakin puuttu. Itse asiassa tossa Portraitin siellä vasemmalla alhaalla, niin siinä kun on se semmonen... Niin mä vähän luulen, että niitä sorsapisteitä saadaan vielä jossain kohtaa niinku lisääkin vielä. Okay.
kato! Spirit of Sir Lora on täällä. Workers, Joo. what are you looking at? Egad, stop gawking at the shield. You ought to be quite used to such Se on journeys seurannut into meitä that koko ajan. stone realm by Mua jäi pirate niin fruits and harvittaa, kun se toads I saw vedettiin that levyksi. cranky old lizard carry. Some fascinating leads, but nothing like the power our gargantuan friend has something of a one. Se alkoi, nyt mä rupesin juttelemaan, se jatkaa taas sitä. Tiedätkö, se vaan kettuilee. Olomuoto vaihtuu. Olomuoto vaihtuu. Täällä on, ja sitten täällä on joku muukin. Spirit of the Apparentise. The spirit of an elegant elven woman materializes before you. You can see me. Yes. Oh, Godwoke, I am the Meister's apprentice. I study under her, but I do not learn. I hear tales of the ritual. A Meister tells me it cannot happen, that I am not Godwoken. No air fills my lungs, only fire. The spirit looks at you It is hard to hear of such power, and not covet it for yourself. No niin, mitäs muuta? Tästä tuli... Tapeltiinko me... Kyllä me taitettiin vähän tässä jaksossa tapella. Äijä, ainakin trippailu iso osa. Me voidaan vähän journalia tutkia vielä. Counting your chickens, drowning her sorrows. Mihin päin lähdetään? Jatketaanko me sitä reittiä sinne eteenpäin? Mastering the souls, we must search for mentors. Yes. Tästä taitaa tulla niinku pitkästä aikaa tällainen, että me pelataankin pitkään, mutta kyllä tää nyt pitäisi tää ilta yhteen mähinään lopettaa. Täältä me ei nyt enää oikeastaan löydetä mitään, vai eiks tää oo käyty niinku, mikä toi oli? Kaikki luutetaan mikä irti lähtee. Se sammuu tosta. Tää on valokatkaisija vissiin. Saat tosta tommosen. Jotain se mulle työnsi. Mutta tehdään tästä nyt Eiks me lähdetä täältä vaan ihan ylös? Tää ei oo ihan vielä täys tää jakso, niin koitetaan mennä etsiä sitä. Jos me katsotaan karttaa, niin meillä oli äsken tarkoitus lähteä tonne Chicken Coopista tonne. Mistä se reitistä me mentiin? Me mentiin tästä. Tästä me tultiin yli. No toi pohjoinen tonne pohjoiseen ja mennään tosta tonne. Mulla jäi luutit kesken. Elää nyt, kun meillä on taskut täynnä. Aina mahtuu vähän lisää. No, mä tuun. Mulla on vähän lyhkäisemmät jalat. There is a ghost nearby. Ghost may linger anywhere unfinished. Cast a spirit vision regularly to find them. Se kyllä pitäisi siirtää. Otaha. Hei, siinä on se kuollut. Otaha. En mä taas muista mihin me jäätiin, mutta Spirit Visionilla saatiin tollanen tyyppi esiin. She holds your stare, boring into your mind, searching the blacks of your eyes for the secrets of You are Zeushan, a young lizard magister, devoted to the order. More than this, you are in love. You are Zeushan once more. Alexander dies. Worse, your human comrades look at you askance, as if his murder was your fault. Even Boris turned. Your heart is broken. Hide your own memories of allow hers to Posted continue. to the graveyard shift in the dark of night on the outskirts of town, you do your duty diligently. But your heart is no longer in it. You see how deeply in love they are. Meitsi You do not dudes. turn them in. You help them to escape. But in the morning, they are caught and under torture. En mä saanut siitä hirveästi irti. Oi, tää meni kyllä ihan alle. Tämmönen juttu. Menikö? You do your work. Eiks tällä puolella on meille niinku mustaa? Täällä on joku kääpiö. Fingal Boyd, level 12. Haluatko kääpiö jutella sen kanssa? Mitkä pitsit meidän piti löytää? Mäpä juttele. Apet, musical sort.
Rupeeko se laulaa sen? Nothing wrong with the classics. Ah, Everyone's got älä a ala melody in 'em. tuppaamaan You just gotta klassikkoa. look. My brother Laszlo couldn't carry a tune in a bucket when he were a wee thing. Now he's got the voice of an angel. Yeah, I use rosewood mostly. Oi. It gives loops and whatnot. Play 'em too, of course. Me and Laszlo were in a band, but we preferred duets. Manchesters came, stole them. I keep going though, hoping to get to Ark sooner than later. Tosta Arksista ne kanssa aina puhuu. Mä luulen, että se on tässä kohtaa se viimeisiä mäppejä. Useful? Ah, you mean deadly? Ai. Used to make bows and flat. Ai. Voi kun Then do it tulee on your own feilureja terms. sullekin. I ain't doing Laszlo proud by handing poison-tipped arrows to every warrior I happen upon. Sometimes you're best leaving past where it is. I'd rather focus on sweet songs over battle chant. Jaha. Juitskaile sä sitten sen En tai... mä tiedä, voin mä sen kanssa nyt jutella, mutta vaikuttaako se mitään? Kato, mitä mä tein? Läväytit mitä? Teitkö sinä jotain vai minä jotain? Vahingossa. Sinä läväytit sitä. No hei, me sanotaan tähän kohtaan, että heippa heippa. Me otetaan yksi jakso tänään vielä, mutta me otetaan sellainen, missä meillä on vähän isompi mähinä kuin tämä. Joten hei hei. Pelakkaa itse paremmin.